Kuuntelet Stadin slangiyhdistyksen Slangiradio. Siinä on Stadin soundi. 100,3 megahessua lähiradion kanavalta. Slangiradion bjudaa Stadin oma lafka Hok Elanto. Äänessä on tänään Olli Anikari. Lysnaillaan mitä stadilaiset bamlaa ja skulataan biisejä Stadista. Tänään agentti Stadin kartsalla treffasi stadilaisen rokki-ikonin Hande Dumari Nurmion. Musapuidun Tsufe Kudiolla tsitataan Tuija Rantalaisen kanssa ja bamlataan musan duunaamisesta. Tämä on kevään vikaproggis ja Slangiradio smiittaa kesikselle. Hän astuu koputtamatta rakastavaisten huoneeseen. Hän vaihtaa puheenaihetta ja puhuu itsestään. Hän vastaa kysymyksillä ja kysyy vastauksilla. Hän raivaa tiensä salin läpi ja istuu tähtien pöytään. Hän on täällä tänään, hän on täällä tänään, hän on täällä tänään. Hän mahtuu joka raosta, hän ehtii joka paikkaan. Kun käännät hänelle selkäsi, hän seisoo edessäsi. Hän valikoi vaatteemme ja sanat suuhumme. Hän työntää kätensä meidän taskuumme ja syö meidän laskuumme. Hän on täällä tänään, hän on täällä tänään, hän on täällä tänään. Poika, poika. Hän on täällä tänään, hän on täällä tänään, hän on täällä tänään. Hän tarttuu magneettinauhalle ja painomusteeseen. Hän hymyilee valokuvissa ja ui radioaalloilla. Hän soittaa meille sähkökitaraa, taputtaa itselleen. Hän puhuu kun me puhumme ja valloo kun me nukumme. Hän on täällä tänään, hän on täällä tänään, hän on täällä tänään. Hän on täällä tänään. Slangiradion agentti Stadin kartsalla haastattelussa stadilainen elävä legenda, joka on tehnyt Stadin slangia ja kulttuuria tunnetuksi enemmän kuin kukaan toinen artisti. Starbun sävellykset ja varsinkin nerokkaat sanotukset tuntee koko Suomi. Tosin tänään tsitataan musiikkitalon Tsufe Kudiossa. Tervetuloa Hande Dumari Nurmio. Thanks. Sä oot ihan Nakuklubbi Stadin kundi. Millainen lapsuus sulla oli? No se oli sellainen, että mä oon punkannut siis tosi monessa paikassa ympäri kyliä täällä siis, että me muutettiin melkein joka vuosi, että niin kuin, siinä oli monia hyviä ja varmaan huonojakin puolia sillä, että aina kun oli asettunut jollekin mestoille, niin sitten muuttoauto oli kohta taas ovella ja ei ehtinyt sillä niin oikein. Mä olin aika nopea tutustua niin kuin jengiin aina. Mä olin oppinut kai sen, että mä niin aika nopeasti löysin uusia frendejä. Niin kuin, sillä mä en olisi laskenut, eikä mä joskus aikoinaan, mun mutsi on nyt delannut jo valitettavasti, mutta mä sen kanssa joskus kelasin, että monessako mestassa me ollaan oikein punkattu, niin ei silläkään ollut tarkkaa tietoa siitä. No, mutta sulla on tullut Stadin tutuksi. No se on tullut kyllä ihan kaikki, siinä on lähiöt messissä ja sitten tämä keskusta-alueella. Mä jos ajatellut just näin, että Kruna on ehkä melkein ainoa mesta, missä mä en ole asunut. Mutta et saanut kuitenkaan daijua, kun se meni tuutena jätkänä. No en mä saanut edes Kalliossakaan sillä. Mä oon siellä punkannut parikin otteessa. Mä olin ihan, olisiko mä ollut, siis olisiko mä 3 tai 4, kun me punkattiin ekan kerran. Hämeentie, oliko se 40, ne oli niitä semmosia vähän uudempia taloja siinä niinku KK. Mun faija oli KK semmosessa klubin niinku semmosena pokena, mutta sehän oli opiskelija silloin.
Ja se saatiin sitä kautta se kämppä ja sitten alivuokralaismestoja, missä me oltiin Hakiksessa ja noin päin pois. Ja sitten toisen kerran Tölikästä Hämeentie 36, jos sitten mä olin 10. Ja siellä punkattiin sitten niin kuin, se oli ehkä pisin aika, missä me sitten oltiin, koska sitten mutsi muutti sitten jossain vaiheessa, faija oli delannut, niin se muutti, sitten muutettiin Roihikseen. Okay. Et siinä oli ehkä, niin kuin, mun mielestä me oltiin siinä niin kuin Hämeentien talossa, olisiko siinä se ollut 5 vuotta tai jotain semmoista. Ja se oli just tää niinku, onko teini-ikä. Ja no, tää meidän musasysteemi niin. tuli messiin. Ja sä oot ollut slangin ytimessä silloin. Mä oon silloin sitten ollut niillä mestoilla tosiaan. Kävit sä kolei siellä vai mä muistan Tossussa ainakin, jotka joo, mä olin ekaksi Tossussa keskikoulun. Mä jäin 5. luokalle ja sitten mä olin niinku sillä lailla vähän kusessa, että mä olin niinku jäämässä toista kertaa. Mm-hmm. Ja sitten mulle tapahtui sellaisia melkein ihmeellisyyksiä, että mulla oli yksi kimmakaveri täällä, joka oli tässä Tölikässä niinku, ja sitten niinku, mä pääsin tuossa oli SYK, joka on niinku, tavallaan semmoinen kuin herrasväen skoile, niin mä pääsin sinne semmoiseen niinku tavallaan niinku tasokokeeseen. Ja mä jouduin sitten siellä niinku luokkaa alemmas, missä mä olisin sitten vielä ollut. Mä jäin niinku tavallaan 2 kertaa luokalle. Mutta sitten sen jälkeen, kun mä pääsin tuohon skoileen, niin siellä ei ollut mitään ongelmia enää. Mutta täällä edellisessä mä olin aika monienkin muiden kanssa joutunut niinku semmoisessa silmätikuksi siellä. Okay. Tavallaan, että jos yritti joskus keväällä viitata, niin ei saanut vastata. Siellä oli fittejä maikkoja. Siellä oli tällainen meininki. Siis se on mielestäni aika tunnettu. Monet, jotka on tuossa käynyt, niin heti ei tarvitse pari sanaa sanoa jostakin maikoista, niin ne heti hiffaa, että mistä on kysymys. Että siinä on semmoinen tietty yhteishenki, vähän niin kuin kapinahenki ollut siinä. Ja sitten mitä enemmän sai sitä niin kuin, erilaisia jälki-istuntoja ja niin kuin omasta mielestä epäoikeudenmukaisia kaikenlaisia rangaistuksia, niin sitten se sisu vaan niin kasvoi siinä, että se vitutti entistä enemmän ja sitten se taas huonoi se tilannetta. Et siellä oli, mun mielestä se oli sellainen maika, että mä olen myöhemmin niin kuin ymmärtänyt jollain lailla sitten niitäkin, että ja enkä mä itsekään niin kuin viaton ollut. No melkein epäilen. Niin, että ei siis, mutta siis silloinhan asioita katsottiin niin kuin mustavalkoisemmista myöhemmin. Tietää, että ne oli niin kuin sodan käyneitä äijiä sitten siellä ja ne oli niin kuin jostain upseeriaineesta ja ne niin kuin kokeili sitä kurimenetelmää ja se ei niin kuin toiminut sitten. Joo. Näin. Mäkin muistan taas kolleilta. Joo. Kaikki on sut tsennaa dumarina, mutta joskus aina kuulee väitettävää, että sä oikeasti on valmistunut dumariksi. Onko näin? No siis mä oon valmistunut niin kuin lakitieteen kandidaatiksi, joka on siis loppututkinto. Mutta sitten jos nyt ajatellaan, että niin kun et voisi saada dumarin sanan virkanimi, niin silloin pitäisi käydä käräjiin niin kuin se sovittu määrä, niin silloin saa varatuomarin arvonimen. Silloin on sitten, voidaan tulla, jos sit voi saada sen viran, mutta dumarin virkaa ei voi saada ilman tätä varatuomarin käräjöintiä. Mutta tuossa aika fitti taiteellinen, niin varadumari. On tuossa semmoisiakin kai ollut. No, sulla on ollutkin monta bändiä eri nimillä. Milloin sä aloit kiinnostua musasta? Milloin sä aloit skulaamaan? No siinäkin on ihan sama story kuin muullakin mun ikäisillä, että silloinhan oli radiosta tuli yleisohjelma, rinnakkaisohjelma ja niin kuin silloin ja jäätiedotus merenkulkijoille ja niin päin pois. Se oli kova. niin silloin se, mitä radiosta sattui tulee, siis siitähän oli kysymys. Mutta meillä oli sitten kuitenkin semmoinen, että meillä olisi Kraitta sitten niin kuin hankittuna, missä oli kaiken lisäksi vielä semmoinen niin kuin levyvaihtaja. Se oli semmoinen pitempi stonga ja sitten se aina pudotti sieltä sen uuden ja se soitti 3 nopeudella, lähtyi semmoinen 7-8
vielä mukana ja sitten oli lastenlauluja, mitä tuli siis radiostakin ja sitten mä sain kyllä jotakin levyäkin, mulla hankittiin, mitä mä erityisesti ehkä halusin. Mutta sitten meillä oli himassa oli aika vähän niin kuin mitään populaarimusaa muuten, mutta sitten oli tällaisia niin kuin Ray Charlesin sinkku, mitä mä jossain vaiheessa rupesin kuuntelemaan niin kuin aika paljon. Siinä oli I Can't Stop Loving You ja sitten se oli se Born to Lose oli B-puolella. No. Ja se oli oikeastaan ekaa vähän niin kuin tähän suuntaan oleva, se oli Fajan levy. Mutta sitten sit just niinä aikoina, mun Faja elasi 63 keväällä, niin mä olin siis 12 silloin ja just niinä aikoina pyörähti käyntiin sitten kaikki nämä Beatlemaniat ja rollarit ja Animalsit ja Swingin Blue Jeans ja tämmöiset. No sitten oli Merirosvo Radio ja... Joo. Se oli kova juttu. Joo, kyllähän niitä sitten haettiin, niitä kanavia haettiin sitten silloin. No mutta sitten tuli Valo yössä, vai oliko se Kohdusta hautaa? Se oli se Älppärin nimi, oli se Kohdusta hautaa. Eli tämä biisi on Valo yössä? Joo, se oli. Joo, se oli sinkku, joka mä sain niinku Lavrekossa, että mä pääsin niinku sillai monien yritysten jälkeen niinku. Mä olin vähän semmoinen niinku moodi, että mä kuuntelin tätä niinku suomirokkia, mitä silloin oli. Se oli aika Tampereen voittosta, mutta oli täällä niinku stadilaisiakin sitten parit mukana. Ja, niinku, mutta ennen kaikkea mulla oli semmoinen kela sit silloin, että mä ajattelin, että niinku, jos nämä sällit pääsee niinku tekemään levyä, niin kyllä mäkin sit voin päästä. Mutta se ei ollutkaan ihan niin yksinkertaisesti. Mä muistan montako C-kasettiin mä niin lähetin sinne. Siinä oli kyllä samoja biisejäkin, mitkä silloin oli pyörimässä, pari uutta versiota, mä vähän eri arreilla lähestyin. Sitten mä sain niin lopulta vähän että ehkä sisukkuuden ansiosta sanottiin, että no okei, että mä kuulin vaan, että sanotaan, että no okei, että annetaan, että Hande voi yrittää antaa sen tehdä yksi sinkku. Ja siinä oli tämä, oliko se nyt näin, että se mutsi oli siinä niinku A-puoli, vai oliko se matkamies, se virsijuttu. No se oli se virsi, ja B-puolella oli sitten tämä Valo yössä. Ja se oli sitten niinku tavallaan se ratkaisu. Niin, että se paukahti silloin. Niin, se meni heti sitten suoraan ykköseksi, ja siinä oli niinku, sen jälkeen hän ei sitten enää kitinöitä kuulunutkaan sieltä. Joo, mutta mä muistan vaan, että sitä ei kelpuutettu syksyn säveleen. Joo, näin se oli. Joo. Kyllä ne varmaan, jotka on siellä raakannut, niin kyllä nyt on jälkeenpäin ottanut pattiin. Kyllä mä oon kuullut tilitystäkin siitä. Mä en muista, ketä siellä oli siellä raadissa, mutta kyllä mä oon sitten niinku kuullut jälkeenpäin. Sitä on niinku ollut puhetta, että nämä tyypit, jotka siinä oli, niin... Mutta eihän tätä voinut tietää kukaan muukaan. Ja sillä lailla, että niin se oli tehty sitten sillä niinku swing-bändillä, mikä oli vähän niinku semmoinen niinku tavallaan semmoinen hotti-stylilla vedetty niinku semmoisen figeli, haitari, jatsikitara, läskibasso kompilla. Mutta se oli aika niinku uusi tavallaan avaus niinku ihan toiseen suuntaan, et eihän siihen mennessä kukaan ollut duunannut tuollaisia. Niin se näköjään ja varmaan oli sillä, että se että siinä oli se on vähän niin kuin parodinen meininki. Se laulustaili ja kaikki oli niin kuin se vähän niin kuin tarkoituskin, että vaikka mulle sanottiin levylafkasta tuottajat sanoi, että miksi et sä sungaa normaalisti, että älä vedä tuolla falsetti tai tuolla pelleilymeiningillä. Mutta en mä sitten niinku muuttanut mieltä, että mun mielestä se kuuluu mennä sillä lailla. Ja sitten se on vähän niin kuin bluesia kuitenkin se musa, että sillä lailla, niin siinä on niinku ehkä semmoinen hyvä yhdistelmä. Jengi piti myös niitä, että tekstit oli ihan semmoisia kirjallisia tai liian monimutkaisia. Kurja matkamies maan, sä mainitsit. Sitähän ei kelpuutettu Ylelle vissiin ollenkaan, vai miten se kävi? Siinä oli semmoinen juttu, että se oli sitä ei saanut soittaa päivällä.
Ja sitten sitä ei saanut soittaa sellaisessa ohjelmassa, missä ei ollut juontoa. Et siinä piti ensin olla juonto, millä varoitettiin kuulijaa. Ja sitten joku toimittaja sai siitä sitten, niinku, ei se Fuduja saanut, mutta se sai niinku jotain huomautuksia siitä, että se oli niinku tullut tavallaan sitten, se oli ruvettu soittelemaan sinne radion ohjelmapäivystykseen, se oli puhelimet kuumina, kun se oli niinku tullut yhtäkkiä, radiosta pamahtanut sinne, ja se niinku koettiin sitten semmoisena rianauksena. Joo. Mä muistan, että Rahiksen levyautomaatteihinkaan se ei kelvannut. Joo, ei sinnekään sitä ei otettu, siihen piti tehdä sitten. Ja silloinhan siihen tehtiin sitten se mutsi toiselle puolelle, sen virren tilalle. Että tuollaisia meni, mutta vielä oikeastaan tästä, nyt niin jos näitä ajattelen, niin se mutsi on aivan ensimmäinen levytys, minkä mä oon duunannut. No mut hei, tähän väliin me kyllä laitetaan soimaan Kurja matkamies maan, kun nyt ei olla Ylellä. Jos mä kurja matkamies maan. Lopulla matkan edes sun saan. Oi jos mä kerran löytäisin luvan. Sun puoles huutaa mun henkeni. On yksin tästä sen ikävästä kyyneleni. Mut kaikki autouden särkyneet sydämet. Sinulta saavan selloet haavan ja kyynelen. Ai jumalauta, mä toivon vaan. Vaikei ois toivoa ollenkaan. Sinua odotan, sinua haluan. Kuuntelet Stadin slangiyhdistyksen Slangiradio. Siinä on Stadin soundi. 100,3 megahessua lähiradion kanavalta. No niin, sitten palataan asiaan taas Handen kanssa. Mun mielestä Punainen planeetta -biisi, joka alkaa Anna anteeksi Eno, että katosin sanomatta sanaakaan. Se on mun mielestä
varsinainen sanotuksen helmi. Oliko muuten Eno oikeasti olemassa? No, tuossa on tommoinen, että on vaikea tietää niin kuin aina välillä, niin kuin, että mikä on niin kuin, koska alitajunta pelaa niin kuin omaa peliänsä, niin tuossa on semmoinen niin kuin joke oikeastaan olemassa. Mulla on vanha frendi, joka on Kari Enqvist, joka on tommoinen kosmologian proffa, niin kuin, että se on niin kuin viisas mies ja tollain, mutta sen kutsuman nimi on Eno. Okay. Ja sitten me puhuttiin näistä avaruusasioista sen kanssa usein, niin kuin meikäläisellähän se on ihan tommoista, meikäläisen avaruusasiat on niin kuin vähän eri pohjalla kuin sillä, mutta kuitenkin, niin kuin, että tämä oli yksi puheenaihe ja sitten just sillä niin kuin, sit siinä tapahtui näin, että mä olin telkkarissa vetämässä tätä biisiä, niin kuin silloin bändin kanssa oli telkkarissa, niin sitten multa kysyttiin tämä sama kysymys, että onko tämä Eno olemassa ja et kuka se on. Sitten mä osoitin kameraa sormella ja sanoin, että tossahan se istuu. Ja Eno, Kari Enqvist, istui just siikaamassa telkkariin, se säpsähti rajusti, kun sitä osoitettiin telkkarissa sormella. Hei, semmoinen asia mun on pakko kysyä sulta. Nyt kun valitaan tää stadin kundi, Joo. niin mä yllätyksekseni huomasin, että ettei sun nimeä löydy sieltä. Mistäs tämmönen johtuu? No siis siinä on semmoinen juttu, että kun me puhuttiin tästä, niin sehän on niin se, että on hienoa, että huomioidaan tuolla tavalla, mutta sitten mä niin sanoin sen näin, niin sitten, kun mä kuulin tämän, että mä oon siinä ehdolla, että mun mielestä on parempi just sillä lailla tämä homma, että mä en niin tavallaan tarvitse tätä niin tämmöistä huomionosoitusta, mutta on joitakin ihmisiä, joille se on niin sillä lailla, jotka on tehnyt jotakin semmoisia asioita, mitkä niin kuin, tavallaan tätä niin kuin stadilaista kulttuuria, jos näin voisi sanoa, niin kuin edistänyt tavalla tai toisella, niin, jotka se voi jäädä muuten huomaamatta. Niin ne on niin kuin sellaisia, mille mun mielestä muutenkin kannattaisi aina antaa tämä palkinto. En yhtään niin kuin sitä tauta, että esimerkiksi Sartsa, Raittisen Jussi sitä ansaitsisi, tai vaikka minäkin, mutta niin kuin, musta olisi makeampaa, että siinä nostettaisiin esiin semmoisia, jotka muuten jää niin kuin huomaamatta jengiltä. Toi on aika hieno näkökulma kyllä. Varmaan jengi ajattelee se just näin, niin kuin minäkin. Siis kuka muu artisti on tehnyt niin paljon stadin slangia kulttuurin eteen? Se on toinen tapa ajatella, mutta kyllä mun mielestä musta olisi naista, että tuossa tosiaan niin kuin, että on monia asioita, jotka jää niin kuin varjoon, jos ei niitä nosteta framille. Mä stikkaan hattuun kattoon, kyllä toi kuulostaa ne helvetin. Se on ihan järkeenkäypä homma. Kiitos Hande. Sitten tähän loppuun mä kysyn sulta, että minkä biisin sä haluaisit, että me soitetaan tämän session päätteeksi? No ehkä tämän niin ajankohtaisuusjutun takia, niin kun tässä mä tein näitä, just kun nyt me ollaan täällä Musatalossa, niin mä oon tutustunut vähän toisissa merkeistä niin näihin Sibelius Akatemian näiden nuorten niin kansanmusaosaston niin tyyppeihin. Nehän on ihan loistavia muusikoita, nehän on ihan virtuoseja. Ne on. Niin sillain, mutta ne on niin tehnyt semmoisen stadin kadonneet levy. Aivan. Missä sä oot messissä? On Rockis Kalsa Hima. Noniin, se me pannaan tulemaan. Okei. Kiitti ihan sikana, Dumari. Joo. Oikein helvetin hyvää kesää. Kiva, sama teille. No niin, moi. Yes, moi. Suomen Siperiasta, mis moni kundikoisaa. Dumaria kuluttaa, ei tarvi puli juttu, kun tänne fyrataan.
ja kaikille liet tuttu. Tää vankisiirtola on ensin tarkastukset ja sitten veisataan kongilla jonotukset ja sitten duunaamaan. On suoladuuni rankka, urakalla nostaa saan. Vaik onkin kundin vankka, kyl sakkaa haluttaa kuukauden ahkerasti. Teet suoladuunia, saat siitä palkaksesi. Pari lojua pilviä, jos aamulla vaan piisaa. Strimarit ja lotina, saa sitten päivämällä. Stupulalla kiilataan. Keltainen paholainen, Ford Ferrari-kansliaa. Ja sieltä koltiainen rockiin kiikuttaa, on rockis kansahima. Ei voi siellä koisata, ei yölläkään oo kivaa. Kun täytyy stepata Salomalta Nahka Jussi. Pääsi päällysmieheksi. Se reteä on kundi. Se vahtimestari, jos mainittaisi vielä. Muutama pamari on musta lönkki jonkka. Ja kiinuja nari, sit seuraa Kalman kääkkä. Mirja Hummeri ja tippusätkyttäjä. Ja laiska Isakki on rockis kausahima. Ei voi siellä koisata, ei yölläkään oo kivaa. Kun täytyy stepata, on rockis kausahima. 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 Kuuntelet Stadin slangiyhdistyksen Slangiradio. Siinä on Stadin soundi. 100,3 megahessua Lähiradion kanavalta. Pianisti, laulaja ja laulun tekijä. Hän on kotoisin Ruokolahdelta. Ensimmäisen soololevynsä Tarinan tyttö hän julkaisi vuonna 2008. Hän työskentelee pianistina ja laulajana monissa eri kokoonpanoissa ja sooloartistina.
Hän on säveltänyt paljon teatterimusiikkia ja toimii lauluntekijä-valmentajana yhdessä Heikki Salon kanssa. Hän on Tuija Rantalainen. Tervetuloa Agentin haastatteluun. Kiitoksia kutsusta. Mukavaa olla täällä jutustelemassa musiikin tekemisestä. Mitä kuuluu lauluntekijän elämään tänään? No jos puhutaan ihan tästä päivästä, niin mä olen painiskellut itse asiassa yhden joulubiisin kanssa, kun mä aion tuossa loppuvuodesta julkaista joulusinkun. Ja se onkin niin hauskaa, että nämä joululaulut tehdään aina keskellä kesää. Niinpä tietenkin. Mutta tosiaan äänitykset on elokuussa ja sitten jouluna tulee uutta musiikkia. Tuleeko monta uutta biisiä? No nyt tulee vain yksi. Että mä julkaisen vain yhden, kun nykyisin kaikki julkaisee vain sinkkuja. Niinpä. Paljon puhutaan tästä, että albumeita ei kannata enää tehdä, mikä on vähän surullista. On, todella. Sehän oli ihan mainio se ratikkajuttu silloin aikanaan, se joulu. Mikä sen nimi nyt olikaan? Jouluaaton aamu kolmosratikassa. Niin. Se oli itse asiassa ensimmäinen Helsinki-aiheinen laulu, jonka mä kirjoitin, ja sen mä tein tilauksesta siihen ihan ensimmäiseen Snygeimmät joulubiisit -konserttiin. Joo. Sitähän kuunneltiin radiossakin, eikö totta? Joo, siitä on muodostunut semmoinen ihan pienimuotoinen klassikko, että se on soinut jo 4 vuotta. Joka joulu se palaa aina jouluradioon. No ei mikään ihme, se on hieno biisi. Mitäs proggiksia teatterin estradilla on nyt meneillään? No ihan nyt tässä seuraava lähin ensi-ilta on ensi lauantaina tuolla Veikkolan Kartanoteatterissa. Me tehdään sinne musiikkinäytelmää nimeltä Pako Veikkolaan ja mä oon siis sinne tehnyt kaikki biisit. Joo. Ja sitten mulla on loppuvuodesta ja sitten vuonna 2017, niin mulla on itse asiassa 3 isoa lasten musiikkiteatteriprokkista työn alla. Eli mä sävellän musiikkia nyt tosi paljon teatteriin. Kerkikö se pitää vapaa-aikaa ollenkaan? No viime aikoina siitä on ollut vähän pulaa. Niin mä luulen. Mutta siis sillain positiivisessa mielessä kiireistä on ollut, että mä koen olevani nyt siinä tilanteessa, että mä teen niitä juttuja, mitä mä haluan tehdä. Eli biisejä itselle, sitten biisejä lapsille ja sitten noita teatterimusajuttuja. Sä voisit kertoa siitä lasten musamaailmasta enemmänkin. No mä oon jo ehtinyt julkaisemaan itse asiassa 2 lasten albumia, joista tämä jälkimmäinen Vahtikoira Karkuteellä sai jopa Emma-ehdokkuuden. Oho. Mutta me ollaan ennen kaikkea kyllä sit tehty ihan tosi paljon keikkaa. Et mä keikkailen semmoisen tosi hurmaavan vahtikoira-hahmon kanssa. Koiran nimi on Veikko. No niin. Ja voin paljastaa tietysti tästä, että hän ei ole oikea koira, vaan koiraa näyttelevä näyttelijä. No niin, joo. Voisi olla vaikea saadakaan koiraa laulamaan ainakaan ääneen jotakin. Juu. Okei. Me voitaisiin tähän väliin nyt soittaa yksi biisi. Sä voisit siitä kertoa, mikä on se biisi, joka soitetaan. No Leipäjono Jenkka sijoittuu Helsinkiin ja ihan tarkemmin sanoen Hesarille. Mä asuin tosi pitkään Kalliossa siinä Hesarin kupeessa ja katselin viikoittain sitä leipäjonoa siellä. Ja sitten mua rupesi se kiusaamaan se asia. Mä niin kun koin, että mun pitäisi niin kun jotenkin tämä asia saada kirjoitettua biisiin. Mutta siinä muodossa, ettei siitä tulisi mitenkään sormella osoitteleva. Ja koska mä en itse ole siellä leipäjonossa seissyt, niin sitten mä tutustuin tämmöisiin köyhyyskirjoituksiin. Netissä. On olemassa tämmöisiä, että ihmiset nimettöminä kertoo omasta köyhyydestään. Ja tämä Leipäjono Jenkan tarina on suoraan yhden miehen tarina. Kysyin luvan mieheltä, että saanko kertoa sun tarinasi laulussa. Eli tämä on nyt aika hiljattain syntynyt? Se on ilmestynyt jo vuonna 2010. Se on, joo just. Anteeksi, 2012, jos ihan tarkkoja ollaan. No, joka tapauksessa. Mä en ole siihen törmännyt, että mielenkiinnolla kuuntelen. Eli laitetaan soimaan Leipäjono Jenkka. Sossusta suoraan leipäjakeluun tänä aamuna ryntäämme.
Vasta tuulta ja pakkasta riittää, vaan päästinpä keulille. On monenlaista ohikulkijaa Hesarin aamuruuhkassa. Joku pokkana katsoo kierroon kuin Stalinin patsasta. Ja sitten on ne, jotka eivät kykene kulkemaan samaa puolta jonon ohitse. Joku hermona hänniltä huutaa, tämä ei ole tarttuvaa. Leipäjono jenkka, letkassa mennään minä ja Henkka ja muutama muu sekä hän, joka ansaitsisi enemmän. Henkka on lapsuusajan ystävä, joka itsensä koulutti tohtoriksi ja parempaan työhön, jota riitti vain vuodeksi. Vaimo ja lapset eivät jaksaneet akateemista köyhyyttä. Meni kämppä ja koira ja duuni, jäi työttömän leiviskä. Ja mulla on työ, joka leiville ei lyö, ja muutenkin kaikki voimavarat syö. Mainoslehtiä yöt läpi kuskaan, siitä muutaman euron saa. Leipäjono jenkka, letkassa mennään minä ja Henkka ja muutama muu sekä hän, joka ansaitsisi enemmän. Yhdessä helpompaa on jonottaa joka päiväistä leipäänsä. Vaikka ei ole ihmisen hommaa seisoa täällä kylmässä. Hämminkiä ja käsirysyä oven aukaisu aiheuttaa. Kassi kahmalokaupalla täyteen, näin parhaimman saaliin saa. On eineksiä sekä makaronia, eikä vieläkään yhtään vihanneksia. No täytyypä kurkata vissiin lähikauppojen roskiksiin. Leipäjono jenkka, letkassa mennään minä ja Henkka ja muutama muu sekä hän, joka ansaitsisi enemmän. No niin, sitten palataan taas Leipäjono jenkan jälkeen muihin musiikkiasioihin. Niin, me jo ehdin kysyäkin sinulta, että ehdikö pitää ollenkaan leediä stadissa vai onko koko ajan joku prokkis päällä? No kyllä se vähän niin menee, että kun täällä Helsingissä on, niin silloin tehdään töitä. Että jos ei sitten ole mitään keikkoja tai treenejä, niin kyllä mä aina sitten vähintäänkin teen biisiä niin sanottuina vapaa-hetkinä. No se on aika tyypillistä säveltäjille ja sanottajille, musiikintekijöille, että missä tahansa liikkuu, niin voi joutua tekemään duunia. Kyllä, ja sitten se onkin, mä tykkään just istua erilaisissa kahviloissa ja kirjastoissa ja kivoissa mestoissa kirjoittamassa niitä varsinkin lyriikoita. Et sävellystyö toki pitää tietysti tehdä sen pianon ääressä. Kumpi tulee ensin? Mä kirjoitan melkein aina ensin sanat. Okei. Koska ne sanat määrittää mun musiikissa sitten sen musiikkityylilajin. Niin se moodi on sitten siitä kiinni, mitä siinä sanotaan. Joo. Joillain se on toisinpäin. Joo, ja mä oon yrittänyt tehdä toisinpäin, mutta se on mulle tosi työlästä. Mä oon saanut joltain säveltäjäkollegoilta demoja, jossa on pelkkä sävellys, ja he on pyytäneet multa sanotuksia, mutta läheskään aina se ei onnistu. Joo, okei. Miten paljon sä joudut korjaamaan sitten tekstejäsi? Tosi paljon. Siis mulla on onneksi lähipiirissä tosi paljon tämmöisiä hyviä kollegoita, jotka mielellään antaa vertaispalautetta. Siis ihan niin kuin antaa palautetta niistä lyrikoista. Että hyvänä esimerkkinä mä tein tässä just tämmöistä Pianobaari-nimistä kappaletta, niin mä sain tällä viikolla valmiiksi siitä 4. version siitä sanotuksesta. Aha. Ja nyt mä alan olemaan siihen suht tyytyväinen. Okei. Niin kuin sä teet Heikki Salon kanssa duunia Kimpassa. Ja mä sain aikanaan Heikki Salolta tämän hänen kirjoittamansa kirjan, mikähän se oli Kahlekuningaslaji. Kahlekuningaslaji, just joo. Ja siinä hän kyllä kertoo siitä, että kannattaisi tehdä juuri niin, että antaa olla vähän aikaa sen tekstin. Joo. Ja sitten käydä uudestaan sen kimppuun. Ja näinhän se on, että sieltä löytyy ihan
Joo, se näkökulmia? oli mulle suurin oivallus silloin, kun mä itse kävin vuonna 2005 just Heikki Salon pitkän koulutuksen, niin se oli oikeastaan tärkein oivallus sen koulutuksen aikana, että se vaatii tosi paljon aikaa ja vaivan näköä, että siitä biisistä tulee hyvä. Miten sun tekstit syntyy? Siis haet sä niin kuin ihan jostain lehdistä aiheita vai syntyykö ne vaan extempore jossain tilanteessa? No mä kirjoittelen muistivihkoon ja kaikkiin muihin muistiinpanovälineisiin, siis kännykkäänkin nykyään, niin kirjoittelen semmoisia rivejä, koska niitä ideoita voi tulla ihan missä vaan. Niinpä. Niin se on musta tosi tärkeää kirjoittaa ne ideat heti ylös johonkin. Joo, se on. Koska niihin, sitten kun mulla on se päivä, että mä alan miettiä, että hei, tänään mä voisin tehdä biisiä, niin silloin mä palaan näihin muistiinpanoihin ja otan sieltä sen aiheen. Joo, eli se on silloin ihan niin duunin tekemistä. Joo. Ja kun menisi duuniin ja aloittaisi panee työvalot päälle ja käynnistää koneen. Kyllä, ja siinä mielessä siis työhuone on ihan kiva keksintö, koska niinku biisintekijälläkin on hyvä joskus mennä pois sieltä kotiympäristöstä, koska silloin pystyy ehkä paremmin keskittymään siihen. Siis sulla on työhuone jossain muualla? Mulla ei ole työhuonetta, mutta mä käytän just näitä kahviloita ja kirjastoja ja muita kivoja rauhallisia paikkoja käytän työhuoneena. Onko koskaan käynyt sillä lailla, että sä oot aamulla herännyt ja sulla on joku biisi ikään kuin valmiina, että teksti tai sävellys? No sillä saattaa käydä sellaisessa tapauksessa, että on esimerkiksi edellisenä päivänä jumpannut just jotain tekstiä. Ja sitten yön yli nukuttuaan, niin useasti ne löytyy ne vastaukset niihin vaikeisiin paikkoihin. Mutta ei mulle ole koskaan tullut sitä, että mä olisin niin kuin suoraan niin kuin kirjoittanut tekstin sellaisenaan paperille, että se olisi ollut valmis. Että aina sitä on joutunut jotenkin työstämään. Niin, ja vaikka niinkin tapahtuisi, niin todennäköisesti se on lähtenyt se prosessi paljon aikaisemmin. Niin, alitajunta työskentelee, joo. Ja nukkuminenhan on siinä hyvä kyllä. On. Se sitten saattaa joko sekoittaa tai sitten tiivistää asioita. Okei, kerropas nyt vielä, minkä näköisiä biisejä saadaan tässä odottaa muita kuin joulubiisejä? No, mä oon kirjoitellut viime aikoina tämmöisiä aika vahvasti ranskalaistyyppisiä ja Pariisiin sijoittuvia lauluja, johtuen siitä, että mulla oli ilo ja kunnia asua vähän aikaa Pariisissa. Ja mua kiehtoo nämä suuret kaupungit, niin Stadi kuin Pariisikin. Niin. Ja nyt sitten mulla on jo puolitusinaa Pariisi-aiheista biisiä valmiina. Oho, okei. No oliko niin, että se jo pikkutyttönä Ruokolahdella funtsasi, että täytyy päästä Pariisiin? En mä ehkä siitä Pariisista osannut unelmoida, mutta mä rakastin kyllä pikkutytöstä asti esimerkiksi Edith Piafin musiikkia. Niin, että se on mun musiikillinen koti ollut siis ihan tosi pienestä asti. Joo, sen voi hyvin kuvitella. Koska Ranskassa on ihan mielettömän hieno laulelma chanson-kulttuuri. Niin on, se on totta. Mutta nyt mä ymmärsin, että sut on pikkusen niinku hivautettu sinne poliittisen musiikin tekemisen puolelle. Ainakin tämä Leipäjono Jenkkaa vissiin vähän heijastaa sieltä. Joo, no mä ilokseni ja yllätykseksi huomasin, että se soi esimerkiksi vappuna Ylellä tämmöisissä poliittisten laulujen ohjelmassa. Mutta se nyt johtuu varmasti siitä, että tämmöisiä edes vähän yhteiskunnallisesti kantaa ottavia biisejä tehdään tosi vähän. Niin. Että niin kun suurin osa biiseistä, mitä kirjoitetaan, niin käsittelee kuitenkin parisuhdetta. No et sit jos joku keksii sitten puhua jostakin muustakin, niin se erottuu sieltä massasta aika helposti. Mutta ilmeisesti sulla ei kuitenkaan mikään sellainen poliittisuus ole siinä ollut. Ei. Päämääränä. Mun mielestä taiteella ja musiikilla voi korkeintaan esittää kysymyksiä, mutta en mä pyri ainakaan tarjoamaan mitään valmiita vastauksia, että miten tästä maailmasta tehtäisiin parempi. Aivan, joo. Ja toi on aika hyvä näkökulma kyllä, että siis kysymyksillä voi herättää niin kuin ihmisiä ja ne ikään kuin mielessään alkaa vastaamaan. Joo. Voisi kuvitella ne. Parhaimmassa tapauksessa just teatterissa esimerkiksi käy näin. Joo.
Kiitos Tuija tästä juttutuokiosta ja oikein hyvää kesää. Kiitos. Seinä näyttää tänään vähän valjulta. Ilmassa on sateen aavistus, taivas katto valtava. Sen alle mahtuu kaikki kulkijat. Jätesäkki viltin riekalle, mun ruokakuppi, siinä meidän elämä. Minut isäntäni osti halvalla. 115 frangia, silmät eri väriset. Ei säkäkorkeus riitä näytöksiin, mutta kelpaan hyvin Jacquille. Me ollaan tiimi, siitä olen ylpeä. Je suis le chien de bonheur, mut löydät sillan kupeesta. Seinen rannalta. Ohi rientää paljon jalkapareja. Jotkut nappaa kuvan mennessään, toiset heittää almuja. Pennosensa taskun pohjalta. Ahkerasti teemme työtämme ja aina joskus saamme kunnon palkkion. Minut paikalliset kyllä tunnistaa ja laittaa mulle kuppiin murkinaa. Isäntä mua huolettaa. Selkänsä on mennyt kumaraan. Hän ostaa Pennosillan nykyään vain punkkupullon eikä ruokaa ensinkään. Je suis le chien de bonheur, mut löydät sillan kupeesta. Seinen rannalta. Illan tullen alkaa etsintä. Täytyy löytää suoja sateelta ja jos ollaan nopeita, löytyy ilmastointiräppänä, joka antaa hukkalämpöä. Se meille riittää, vihdoin päästään nukkumaan. Je suis le chien de bonheur. Je suis le chien de bonheur, mut löydät sillan kupeesta. Seinen rannalta. Kuuntelet Stadin slangiyhdistyksen Slangiradio. Siinä on Stadin soundi. 100,3 megahessua lähiradion kanavalta. Mä on taksikuski, tosin renki vaan, rullaisenta fyrkakunnittarista. Semmoinen juttu tuli mieleen. Stadin taksissa tseuraili vielä 70-luvulla semmoinen taksikuski kuin Kuuma Virtanen. Sillä oli aina vähäs nykimpi jenkkilahna alla. Kuuma halusi aina haastaa toiset taksit, kun lähdettiin valoista. Virtasen niska oli saanut osumaan jossain mällissä joskus 60-luvulla, eikä sen pää kääntynyt ollenkaan oikein. Kun lähestyttiin Bulimpaan risteystä, niin sillä oli tapana sanoa takapenkillä chittaavalle pokalle, et viittis kattoo, tuleeko sieltä oikealta kukaan. Et tämmöstä vaan tällä kertaa. Moi! Missä ei ollut taksimies. Mulle joskus on tokattu ketlulla magaan, mut turhaa funtsaa etämäs kakaan.
Vaikka paljon slepanut on mä hukkaa, ei niistä kannata repiä tukkaa. Mua joskus ottaa kyllä juriset päähän, tai jos vilkas lyyttää snögen ja jäähän. Moni on koittanut klokulla bongaa, kun fikkasta löytyy hei mittarin summaa. Sleppaan keikkaan, kun toiset seikkaa. Mä oon stadin taksimies, ei kulmaa, eikä pulmaa, jos ei ollut taksimies. On slepannut staroja huorien syliin ja stikannut donnia vierasin kyliin. On kuunnellut herjoja dorkien suusta ja lyftannut katteja naapurin puusta. Joskus on funtsannut duunista tästä, eiks iisimmin tsemppaa vois elämästä. Mut jonkunhan täytyy duunata duuni, ja niin mä olenkin sulkenut suunia. Sleppaan keikkaan, kun toiset sheikkaa. Mä oon stadin taksimies, ei kulmaa, ei pulmaa, missä ei ollut taksimies. Ilona, Ilona, älä syvälle sokella. Siellä on svettiä ja kalsaa ja niin mörkkiä, et sieltä hittaa frendiä. Ilona, Ilona, koeta pinnalla, simmailla, anna suuliksen skriinaa ja tuulen blosaa. Sä olet kaikkien Ilona. Ilona, Ilona, älä syvälle sukella. Siellä on svettiä ja kalsaa ja niin mörkkiä, et sieltä hittaa frendiä. Joo, sen verran tuossa tapahtuu elokuussa, että 3.8. on keskiviikkona Vermon Ravit kello 17. Hinta 15 EG sisältää yhteiskuljetuksen, chufet ja yhden tottorin. Ilmoittaudu byrooseen. 10.8. keskiviikko kello 16. Redu Vartiosaareen. Hinta 10 EG sisältää botkikuljetuksen, iltapalan ja bastu. Ilmoittaudu tästäkin byrooseen. 13.8. lauantaina kello 11-17. Koko perheen ulkoiluhäppi Käpylän liikuntapuistossa.
Päivän aikana Chilari futiskisa, jossa skapataan stadin futaamasta. Ilmoittaudu messiin futaamaan tai vaikka kahvin keittoon. Ohjelmassa on myös shungaamista ja grilliherkku. Sitten 18.8. torstaina kello 16 ohjatu redu musiikkia näyttelyyn Hakasalmen huvilassa. Sinne ei bongaa inneen. Slangikuoro on messissä kuorojen kierroksella. Kaikki messin kannustaa slangikuoroa. Ja 25.8. torstai-ilta kello 18.22. Sehän on taiteiden yö stadissa. Ja tällä kertaa taiteiden yö Valkassa. Valkka vapisee. Stadi Visa, Valkka rastit, slangikuoro, musaa, Tjurkan ympärijuoksu. Ohjelmaa myös Tjurkan sisäpuolella ja piha-alueella. Vapaaehtoisia kaivataan messiin illan toteuttamiseen. Käy tsekkaamassa infoa Stadin slangin saitilta stadinslangi.fi. Sieltä löytyy tietoa kaikista näistä häppiksistä. Cliffaa kesistä, ollaan laidui, se pungaa mitään. Moi! Tee duuni niin, kun et koskaan tarttis fyrkkaa. Rakasta niin, kuin ei kukaan sua loukannut tois. Jora niin, kuin kukaan ei sua tsiikais. Elä niin, kun klaidu tää maailma ois. Shunga niin, kun tuuli puuta kungaa. Smailaa niin, kuin tuska et kokenut ois. Vanlaa niin, kuin kukaan ei sua kuulis. Halaa niin, kun kerta viimeinen se ois. Duuni niin, kun et koskaan tarttis fyrkkaa. Rakasta niin, kuin sua kukaan ei loukannut tois. Jora niin, kuin kukaan ei sua tsiikais. Elä niin, kuin klaidu tää maailma ois. Elä niin, kuin paratiisi tää maailma ois.